se hetki, kun sä kävelet nuo eduskuntatalon rappuset ylös ja tulet eduskuntatalon ovesta sisälle. Ja toinen sen ensimmäisen eduskuntapäivän iso hetki, jonka tunsi erittäin vahvasti emotioissaan, on valtakirjan tarkastamisen vaihe, jossa tuolloin oikeuskansleri tarkistaa sun valtakirjasi oikeellisuuden. Ja kun se on tehty, niin sä olet silloin virallisesti tullut Suomen kansan edustajaksi. No kyllä monien vaiheiden jälkeen on aihetta sanoa, että jos ei ota valtiosalin prameutta ja istuntosalin vaikuttavuutta huomioon, niin noin ihmisen mittaisista paikoista tässä eduskuntatalossa, niin tämä keltainen sali, salonki on mulle hyvin mieluisa. Tämä on valoisa, tämä on harmoninen, tässä on todella kauniit, rauhalliset värit ja sitten talon rikkaaseen kalustukseen kuuluu moninaiset taulut. Tämä keltaisen salin taulu on tämä yhteiskunta ja kaaos, sen kaltainen, joka puhuttelee mua, se motivoi mua ja sen tarina on kerta kaikkiaan hieno. Se tavallaan pelkistää koko sen filosofian, että mikä Suomi on, mikä on järjestäytynyt yhteiskunta verrattuna siihen, jos täällä vallitsisi kaaos ja menettäisimme ihmismäisen suomalaisen elämänmuodon perusteet. Ehkä löytyy ainakin kahdessa katsannossa. Ja toinen on se, että tämä on tullut ammattimaiseksi tämä työ. Se vaatii valtavan panostuksen, että sä kykenet olemaan ajan tasalla, ymmärtämään asioiden taustat ja syy-seuraussuhteet ja kykenet myöskin neuvottelemaan muiden kanssa, joka on kaiken ajan oo. Tämä ammattimaistuminen on siis toinen, joka vaatii tietysti kuitenkin sen luottamuksen ihmisiltä taakseen, että ei se ole fakki-idiotin homma, vaan tässä täytyy se kansantuntuma säilyttää edelleen. Toinen iso kehityksen piirre on se, että minulla on vähän hankala kuvitella, että tässä talous voi kovin täysipainoisesti täyttää tehtävänsä, jolle ei ole kansainvälistä tuntumaa. Siis tämä talo on valtavasti kansainvälistynyt näiden vuosikymmenten aikana ja se on välttämätöntä nykymaailmassa ja se on edellytys myöskin tehokkaalla kansanedustajan työn tekemisellä. Kyllähän koko esimerkiksi keskustelukulttuuri on aivan toisella tasolla kuin se oli joskus aikaisemmin. Tuolloin ensimmäinen edustaja meni pönttöön ja puhui omat tekstinsä jonkun monen muun ulkopuolisen varmaan kirjoittamina. Sen jälkeen tuli toinen, joka pälätti omat jeremiaadinsa siihen ja sen jälkeen kolmas meni lukemaan papereista tekstejään. Ei se mitään keskustelua ole. Tässä suhteessa on paljon kehitytty ja eduskunnan keskustelukulttuurin taso on noussut valtavasti ja tietysti myöskin se laveus, jolla sitä käydään, niin on hyvä. Mutta ehkä ne aikaraamit, aikalimitit ovat hiukan rasittavia syvällisempien analyyttisten keskustelujen käymiseen. Ja kyllähän ne tietysti ovat mukavia, kun joku kykenee tuomaan vähän tuoreesti ilmaistuja asioita tähän keskusteluun mukaan, jonkun uuden näkökulman ja ehkä semmoisen inhimillisen pilkkeen silmäkulmassaan ryydittämään, maustamaan sitä keskustelua. Joitakin ihmisiä on mielessäkin, mutta jotta ei tekisi taas kohtuuttomia nimilistoja, niin täytyy sanoa vaan, että ne ihmiset, joilla on sitä niin kuin yhteistyökykyä, yhteistyöhalua ja niin kuin yhteiskunnallista ymmärrystä, poliittista silmää, niin ne ovat ne parhaat kansanedustajat.